Pisteet Riku Ranne 6, Juha Pöytälaakso 7. Riku Ranteella useita vahvoja oikeudemisia ja vöbläilyjä, vai mitä sen sanoo, tämmöistä vikurointia tässä ajassa on jouhea ajoa, epäjouhea ajoa, olisiko hieno sana? Eikö se ole hieno sana? Joo, Riku Ranteella vähän epäjouhea ajoa, 6 pistettä hänelle ja Juha Pöytälaaksolle sitten vähän suoristumisia, varsinkin tuolla lopussa, 7 pistettä. Ja nyt ollaan toisinpäin. Juha Pöytälaakso edellä, Riku Ranne perässä. 6-7, tai tässä tapauksessa, tässä järjestyksessä 7-6. Ja nyt tullaan. Semmonen laulu päällä on. Ja sitten toiselle klippin alueelle hienosti tulee. Riku Ranne tulee todella lähelle. Vauhtia riittää. Ja nyt vähän oikeinen Riku Ranteella. Loivemalla kulmalla, mutta sen on tuolla tulevalle. Ja loppua kohden sitten viimeinen suora. Ja hyvän näköisesti tulee molemmat loppuun asti. Ja sieltä